Katainen hankittuansa Suomelle 47 miljardia lisää veroa. No hei, nyt tänne reunalle. Nyt poista ja rupea tapahtumaan. No sit menet sinne reunalle. Sinne poistaa kokonaan. Kokonaan täältä nyt pois. Hei, sinne reunalle. Reunalle. Ei ole tuolla. Tämä ei tarkoitettu, että tulee tapahtua jotain, kun ne saa kuvata. Ne on toimittu. Hei! Mikä sun nimi on? No, se näkyy tosta noin. Hyvä, mikä se on? No niin. Joo, kiitos Jyrki. Joo. Otan tähtäimeen, valtio ja päättäjä tietää, kuka mitä ne oikeesti päättää. Otan ja tähtää, makaa ja sählää, asiat muuttuu, siihen mä tähtää ihan selvää. Jos siitä nyt lähtää, et jaa vai ei, yritän nyt päättää, kuka se päättää, et kuka on tärkein, no synnytkö sä, mutta voi lähteä. Ei tässä oo järkeä, riittävästi pätäköjä, arvoin nappuloita, niin pelataanko lautapeli pelinappuloilla. On ilmo.